Päivää. Päivää. Niitä sellaisia ihan pieniä niitä. Valokuvia? Ei. Ei. Tai juu, kyllä. Niitä se on ihan pieni. Niitä on neljä siinä. Hyvä, passikuvia. Passikuvia. No niin. Tänne päin sitten vaan. Tuleeko tämä passikuva ihan passia varten? Tulee. Tulee passi. No, katsotaas. Anteeksi vaan. Ota takkia pois. Jaka. Kamala. Hän yritti ostaa sellaiset raamittomat kehykset. Mä kysyn, että minne se kuva tulee. No, seinälle. No, mutta mihin? Ja mitä siitä tulee? No, diplomi. Diplomi. Insinööri. Joku merenkulun tutkija. Merellä. Laivassa on kiva tanssia. Isossa laivassa. Tai jotain. Ja mä sanon, että ota nyt hyvä ihminen näyttävät kehykset diplomille. Se, että muutkin ihmiset näkee. Ja se on sama kuin, jos tarvii vaikka silmälasit. Niin näyttävästi sitten vaan. Näkee sitten. Katsotaas. Kuule. Tukka on vähän. Mihin? Ei, kato. Ihan hirveetä on. Ota kamman. Ei. Ai, nyt tulee verta. Ai. Ai. Ei se nyt oikein pysy. Kuule, mä pautan sakset. Ei saksia. Jos ihan vaan tosta nappasen ton yhden harottavan sakaran. Ei muuten on kuin ilmetty larkkeipel. Toi yksi harottava sakara tossa vaan hapsuttaa. Ihan vaan otan sen tosta. Noin. Ja tosta vaan otan vielä pikkas. Noin. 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 Ai, kuule, tulee hyvää passikuvaa, kun tukka on napakka ja siisti. No, no niin. Ai. No. On. Joo. Nyt on jotain. Kuule, nyt mä sen keksin. Sä oot pikkasen kalpee. Se on taas kuule ollut Suomen suvi tämmönen. Aha. Mä olen kyllä menossa ulkomaille. Joo, mut mitä mä tarkoitin onkin, että just nyt tällä hetkellä sä olet pikkasen kalpe. Ja se näkyy, kato täällä passikuvassa. Posket ikään kuin häivyttyy taustaa vasten. Voi herra jumala. Nyt jos laittasit pään polviin tällai. Miksi? Kato, veri menee päähän ja ihminen muuttuu punaiseksi. Kokeiles. Voi kauheeta. Ihan kirjoittaa. Ihan ihan kamala. Ai, kuule. Anteeksi, pieni hetki. Anteeksi, vaave. Nyt susta tuli jotenkin ihan läikikäs. Jotkut ihmiset punakoituu sillä, että niistä tulee niinku Berliinin makkara. Ja nyt susta tuli just semmonen. Mikä makkara kun? Mut mulla on täällä Joe Blaskon tuotteita, ja niillä kuule saa oikein semmosen kestävän ja luontevan olosen pohjan. Joe Blasko. Ai. Silmään meni. Nyt mä luulen, että on todella hyvä kuva tulossa. Niin toi viiksien alue. Ei. Oi.
Ja nyt taisi olla silmät kiinni. Oliko? Taisi olla joo. Oli. Oli joo. Otetaan breikki. Me ollaan molemmat nyt vähän väsähtäneitä, eiks vaan? Kuule, mulla on tuolla takahuoneen jääkaapissa tiramisua. Otetaan kahvit ja tiramisut. Mitä? Otat sä mieluummin teetä? Ei kun... Niin joo, kahvi ja tiramisu ne yhteen sopii. Ei. Mäpä kaadan meille ihan tilkkasen tätä. Ojenna kuppias. Ei. Ihan mausteeks vaan? Ei, mun pitää ajaa vielä. Pyörällä. No joo, pikku tuijaus. Kato, maistapa noin. Noin. Mun poika toi tän Mustameren lomakohteesta. Hän oli siellä lomalla. Kyllä meni kommunismin mukana. Kaikki maailman parhaat lomakohteet ja rannat, sanon vaan. Nyt sen vasta huomaa, mun poika sanoi, kun palas. Hän toi tän tuliaiseksi sieltä ja semmoisen kalaa muistuttavan ristipistotyynyn. Voi kauhea. Nyt näyttää kuule hyvältä. Ihan jos et liiku. No niin, ihan jos et liiku. Ja liikkumatta. Eikä räpytetä, liikkumatta. Ja siinä se on. No niin, tässä tämä nyt on. Päivää. Päivää. Mä tulin kysymään, olisiko teiltä mahdollista saada... sellainen... Ei vaan voi hyväksyä tällaista kuvaa. Ei vaan voi. Anteeksi nyt vaan, niin mikä nyt on vikana? Tää on ihan naurettava. Mä näytän ihan... Eihän sä voi käyttää... Ei voi käyttää missään tällaista kuvaa. Mä haluun rahat takaisin, mä menen vaikka asematunnelin automaattiin. No mikä tässä on vikana nyt ihan tarkalla? No kattokaa se. Tässä kuvassa, tässä ei ole enää ihminen. Kattokaa teki. Mihin se insinööri on hävinnyt tästä kuvasta? Tässä on vittu tää oranki tässä kuvassa. Jos tän laittaa passiin, niin kukaan laske maahan, ei. Voi oikein kuvitella, miten joku vietnamilainen pärähtää nauramaan. Niin mä oon menossa Vietnamiin työmatkalla. Ihan siis. Se on hauskaa se. No hei, onko tässä kuvassa tämä mies? Kyllä mun mielestä on. Tässä kuvassa on tämä mies. Ei ole sama mies, joka kotoa lähti. Ihan jotenkin sekopää. Joo, no aina tulee välillä. Melkein tunti väännettiin sitä passikuvaa. Mikään ei ollut tarpeeksi hyvä. Ai kamala. Tuskin se on edes mihinkään menossa. Halus vaan, että joku kuunteli sitä hetkeä. Hullu! Mikähän siitäkin on tommosen tehnyt? Joo, se on maailma mennyt ihan tämmöiseksi nykyään. Mihin me oikein jäätikään? Niin, me jäätiin. Niin, tosiaan mä ajattelin, että meidän perheelle pitäisi saada semmoinen virallinen yhteiskuva, kun meistä ei oikein ole. Joo, mutta se on oikein valtava hyvä idea. Niin, ja sit on sit kiva antaa sukulaisille ja tuttaville. Joo, se on oikein...